Las Palmeras sijaitsee keskustassa Fuengirolan rantakadun varrella vain 50 metrin päässä rannasta. Lähistöltä löytyy lukuisia ravintoloita, baareja ja kauppoja. Kaupungin keskustan kauppoihin ja palveluihin on matkaa vain muutama kadun väli. Myös linja-autoasema ja paikallisjuna-asema ovat 500 metrin kävelymatkan päässä hotellilta, joten tänne pääsee helposti suoraan lentokentältä. Hotellin Oasis-ravintola tarjoaa buffet-aterioita. Top 10 matkatarjoukset tarjouspakettiin sisältyy puolihoito, eli aamiainen ja illallinen. Lisäksi hotellilla on kahvila ja baarit, myös allasbaari ja pianobaari. Hotellissa on myös viihdetarjontaa. Lisäksi aktiviteetteina ovat tenniskenttä, biljardipöytä, tikkataulu, ulkouima-allas, satama näkymällä. Ilmastoiduissa huoneissa on laattalattia, minibaari, työpöytä, tallelokero, parveke sekä kylpyhuoneessa hiusten kuivaaja. Linkki tarjoukseen löytyy tämän videon kommentista, profiilista tai kuvauksesta.